Nyt me ollaan täällä Elämys Groupin toimistolla. Mä oon tullut etsimään lippuja ja matkapaketteja Pariisin kesän 2024 olympialaisiin. Nyt lähdetään etsiä Pasia. Pasi on luvannut mulle rakentaa yksilöllisen matkan Pariisiin, joten lähdetään katsomaan. Täältäkö niitä lippuja ja matkoja Pariisiin saa? No täältähän niitä saa. Morjesta. Tervetuloa. Kiitos. Mennään tuonne peremmälle. Noin. Eli Pariisiin pitäisi päästä. Joo, mä haluaisin järjestää perheelle ja ystäville matkan Pariisin olympialaisiin. Liput, matkat, majoitukset. Mitä tämä koko prosessi oikein, mistä se lähtee liikkeelle? No se lähtee siitä lipusta oikeastaan liikkeelle. Meidän verkkokaupassa elämysgroup.com, niin sieltä löytyy lippuja kaikenlaisiin lajeihin, mitä olympialaisissa on tarjolla. Ja oikeastaan se olympiakokemus lähtee siitä, että ensin valitset, että mitä lajeja halutaan mennä katsoa. Esimerkiksi 3000 esteitä. Sitten kun ne liput on sieltä saatu valittua, niin sen jälkeen meidän asiantuntijat on yhteydessä sitten suhun ja sun perheeseen ja siitä lähdetään rakentamaan sitten sitä teidän olympiakokemusta. Ja sitten kun pääsette vihdoin sinne olympialaisiin vuoden päästä, niin siellä on myös meidän suomalaiset matkanjohtajat varmistamassa, että kaikki menee just niin kuin pitääkin. Niin, eli sitä kautta löytyy niin lennot, majoitukset, sitten sen lipunoston jälkeen. Sieltä löytyy lipunoston jälkeen lennot, majoitukset ja jos haluaa mitä tahansa muuta ohjelmaa sen olympiakokemuksen mukana saada, niin kaikki me hoidetaan täältä. Meidän asiantuntijat on erittäin perehtyneitä Pariisiin ja olympialaisiin me ollaan myyty jo neljänsiä olympialaisia tällä hetkellä. No niin, tämähän on ihan niin kuin valmis paketti. Ei muuta kuin lippujen kautta sitten hoitamaan ne muut Se on juuri matkat ja majoitukset siihen kylkeen. Niin Kyllä. päästään Pariisin reissulle. Kaikkien aikojen olympialaisia. Mahtavaa. Hyvä. Nähdään siellä. Nähdään Pariisissa. Mitä Kiva. mukana? Kiitos. Kiitos.